Moi! Tervetuloa koulujen kevätkirkkoon. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saada meitä kiusaukseen, vaan päästä meille pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Thank you.
Sinä rakastat meitä. Kiitos, että annat meille voimaa ja rohkeutta elää arjessa. Kiitos kodista. Siunaa ja varjelle perhettämme, isovanhempia, kummeja, kavereita ja kaikkia läheisiämme. Anna meille yhteisymmärrystä ja auta meitä kunnioittamaan toisiamme. Pyydämme kaikille terveyttä, jaksamista, toivoa ja valoa elämään ja tulevaisuuteen. Opeta meitä tuntemaan vastuumme maailmasta, jonka sinä olet antanut hoitoamme. Kiitos tästä päivästä. Jäämme sinun armosi ja rakkautesi varaan. Aamen. Hyvää kesää kaikille. Hyvää kesää ja mukavaa lomaa jokaiselle. Mä olen ajatellut kesällä retkeillä. Haluan kesälomalla uida mun pikkuveljen kanssa. Mä odotan kesälomalla, että mä pääsen Linnanmäelle viettää 10V-synttäreitä. Ja sitten mä odotan, että mä pääsen mun kaverille yökylään. Kiitos. Mä ainakin ajattelin mökkeillä Hangossa. Kuukauden tai jotain meillä on siellä mökki. Mä haluaisin syödä paljon jätskiä ja uida kesällä. Kesälomalla mä haluaisin nähdä kavereita ja käydä mökillä. Okei. Okay. No ainakin mä haluaisin ja mä uskon, että me mennään meidän kavereiden kanssa uimastadion niiden uimaan. Mä haluan mennä kesälomaan Joensuuhun katsomaan serkkuja. Mä haluaisin kesällä viettää aikaa kavereiden kanssa ja perheen kanssa. Olisi siistiä, jos olisi hyvä juhannus ja juhannuskokko. Ja olisi kyllä siistiä saa kyllä koronarokotus kanssa. No mä oon suunnitellut kesällä ainakin uivan paljon ja sit mä oon menossa kahdelle eri mökille. Kesälomalla mä aion nähdä kavereita ja uida.